Hellurei! Tässä videossa katsotaan, miltä näyttää sun loppuvuosi. Pyydetään tähän korkeimman parhaan siunausta, ohjausta ja sitä, että tämä viesti tulee läpi niin selkeänä kuin sen minun kauttani voi tulla. Eli kirkkautta, rakkautta, selkeyttä. Katsotaan, mitä tälle kollektiiville on luvassa, jotka tätä on päätyneet katsomaan. Eli tässä on sinulle viesti loppuvuodestasi, jos supsista keikkaa päädyit tätä videoa katsomaan. Nyt viesti tippui tänne jonnekin. Hold up. Okei, noin, ihanaa. Toinen kortti tippui tänne pöydän alle. Un momento. Ei olekaan näin kauas ikinä tulkinnoissa kortit vielä lennelleet, eli jotenkin tulee semmoinen olo, että voi olla vauhdikkaat energiat loppuvuodessa. Sauvojen nelonen ja sauvojen kuningas. Eli jälleen kerran tullut sauvoja, eli aika tulista energiaa. Muutoksia, loppuja, alkuja, uusia tuulia. Taas kerran sitä dynaamisuutta tälle kollektiiville. Ja tämä oli tämä eka kortti, eli se on aikana se merkityksellisin, niin aika kivalta näyttää mun mielestä tämän kollektiivin loppuvuosi, jotka tätä katsoo. Vähän tulee semmoinen fiilis, että siellä voi olla ihania juhlia, tapahtumia, yhteistyötä, ystävyyksiä, ehkä rakkauksia, kaikkea tuommoista kivaa, ihanaa. Voi olla, että nyt on oikeasti semmoinen hetki, että alkaa helpottaa pitkän ehkä vähän synkemmän ajanjakson jälkeen. Et vihdoin siellä on monelle sellaista toivottua lepoa, sellaista rankan työn jälkeistä uutta fiilistä. Sellaista, että kun sä oot kyntänyt jonkun pellon ja sit sä pääset lepäämään vihdoin. Ja tavallaan tuli semmoinen mielikuva rankan työn jälkeisestä ansaitusta levosta, sellaisesta, että nyt sä voit tavallaan niittää sitä, mitä sä oot kylvänyt. Ja siellä on ihmisiä, jotka on kylvänyt aika ihania juttuja, positiivisuutta. Eli koska tässä aineen tasolla aina kestää, että asiat manifestoituu, niin siksi voi olla välillä vähän rankkaa odotella niitä asioita manifestoituvaksi, mutta ainoa mitä voidaan tehdä on koittaa olla mahdollisimman totuudellisia, rakkaudellisia, avoimia, pysyä linjassa, niin sit hyviä asioita alkaa manifestoitumaan. Katsotaan, onko tälle kollektiiville täältä heti. Okei. Joo, siellä on tehty rankkaa duunia ja nyt se palkitaan. Vitsi, miten ihanan lämpimiä kortteja taas. Tämmöisiä jotenkin oikein sellaisia runsaita. Siis niin paljon runsautta tuntuu, että siellä on jengille loppuvuonna. Voi olla, että tulee joku yllättävä palkankorotus, joku matka, joku ihana joku ovi aukeaa, mitä te ette edes ole osannut, että voisi aueta, osannut odottaa, että voisi aueta. Aikamoista. Joo, katsotaan tuleeko tähän vielä jotain tarkempaa, spesifimpää jotain, mitä tää voisi olla tää loppuvuoden energiat, että mitä siellä voisi kellekin tulla. Että jotain runsautta, ihanuutta, yltäkylläisyyttä, rankan työn jälkeistä palkintoa siellä on, mutta onko mitään tarkennusta tälle kollektiiville? Noniin. Yes. Ylipapitar. Ai vitsi, siellä on kyllä ihania juttuja. Tarkennus tuli tässä, eli ylipapitar tässä yhteydessä kuvaa mun mielestä sellaista, että sä oot tehnyt paljon henkistä duunia, sä oot alkemisoinut varjoja valoksi ja se alkaa vihdoin materialisoitua tähän 3D-todellisuuteen. Eli nyt se rankka työ, se sisäinen työ, voi olla ulkoinenkin työ, mutta ennen kaikkea ehkä sisäinen työ palkitaan.
Eli siellä on jengi tullut läpi aikamoisista silmukoista, putsannut sukukarmaa, tehnyt tosi paljon sisäistä duunia ja noussut vähän tämmöiseen niin kuin ylipapittaruuteen. Ja sitten se alkaa näyttäytymään runsautena, koska siellä on niitä vanhoja huonoja blokkeja poistettu, niin se on vaan, että vähän kuin sulla olisi tie ja sä oot raivannut siitä tieltä pois isoja kivenmurikoita, niin sit sä pääset menemään nopeampaa, kun ne kivenmurikat ei hidasta sun matkaa ja ne kivenmurikat on tässä yhteydessä kaikki sun traumoja, ajatusmalleja, jotka ei toimi, ohjelmointeja, mitä ikinä. Niin nyt se sisäinen työ palkitaan tässä loppuvuoden aikana. Et ihan semmonen uusi runsauden ajanjakso on siellä nyt monelle aukenemassa. Jollekin on saattanut ehkä jo aueta, jollekin on saattanut nyt jo näyttäytyä semmosia uusia ovia, uusia tuulia. Katsotaan, tulisiko tästä vielä jotain kivaa tai tärkeää, mitä olisi hyvä muistaa tai sanoa. Lisää sauvoja. Sauvojen 3. Mulla tuli tästä heti, kun mä näin tämän kortin, niin mieleen semmonen, että nyt on monella edessä semmonen vaihe, että teidän pitää opetella vastaanottamaan sitä hyvää. Toinen kortti, mikä putosi, oli Maljojen 6. Eli sitä hyvää on tulossa, mutta mieli saattaa vähän epäröidä. Teidän mieli, joka on tottunut ehkä puuteenergiaan, niukkuuteen, vaikka taloudelliseen tyhjyyteen tai semmoiseen, että aina on vähän pennit vähissä, niin nyt kun te olette tehnyt sitä sisäistä duunia ja sitä vaurautta, yltäkylläisyyttä, onnea, harmoniaa alkaa virrata teidän elämään, niin teidän mieli saattaa olla vähän kierroksilla, että miten te vastaanotatte sitä, koska te ette ole tottunut sellaiseen. Eli nyt on monella edessä semmoinen hermostollinen uudelleen kalibrointi, eli miten te hermostotasolla, syvätasolla tavallaan pystytte tuntemaan olevanne jonkun arvosia, jonkun ihanan asian arvosia, mitä teidän elämään virtaa, jotain ihanaa yltäkylläisyyttä. Niin energiatasolla te olette jo tässä, mutta fyysisellä tasolla siellä on vielä sitä opettelua siinä vastaanottamisessa. Eli energiatasolla teillä on jo tavallaan sellainen puhdas tie, puhdas väylä, mutta te vähän vielä epäröitte sitä vastaanottamista. Eli tässä jotenkin mulla tulee sellainen vahva fiilis, että ottakaa vastaan, mitä teille ikinä tarjotaan. Älkääkä ajatelko, että siinä pitäisi olla joku vastavuoroisuus semmoinen, että teidän pitää antaa takas, jos te saatte jotain. Koska maailmankaikkeus aina kalibroi kaiken. Karman laki aina harmonisoi kaiken. Eli ei pidä ajatella, että nyt mä oon jollekin velkaa jotain, jos te saatte jotain, vaan ei. Te olette tehnyt sen verran paljon duunia ittenne kanssa, että se on vaan universaali laki, että se alkaa tuottaa tulosta, että teille alkaa virrata hyvää ja uusia mahdollisuuksia, uusia ovia avautuu, koska te olette ansainnut sen. Niin yksinkertaista. Kaikki me ansaittaisi yltäkylläisyys. Se olisi meidän syntymäoikeus tässä planeetalla, mutta tämä planeetta ei viimeiseen 2000 vuoteen ole ollut ihan linjassa, vaan me ollaan eletty vähän pimeämmällä aikakaudella ja unohdettu se meidän luomisvoima ja se syntymäoikeus yltäkylläisyyteen ja onneen ja harmoniaan ja kaikkeen sellaiseen. Ja siihen, että se kaikki virtaisi meille automaattisesti. Tavallaan, että meille maksettaisiin siitä, että me ollaan elossa. Sen sijaan, että me niskavääränä tehtäisiin jotain duunia jollekin muulle, joka ei tuo meille mitään välttämättä arvoa. Niin joo. Katsotaanpa, tuleeko vielä jotain oleellista, mitä pitäisi sanoa. Okei. Sauvojen 5. Mun tuli tästä mieleen sana kilpailu. Eli nyt te olette astumassa semmoiselle alueelle teidän elämässä, missä ei ole enää kilpailua, mutta teidän mieli näkee vieläkin uhkia. Se näkee
kilpailua, se näkee sitä, että joku muu voi tehdä jotain, mitä sä teet, vaikka oikeasti vaan sä pystyt jakamaan sitä valoa, mikä sussa on. Eli te olette kaikki uniikkeja, yksilöitä ja teillä on kaikilla omat sielun tehtävät, niin siksi semmoinen kilpailuasetelma, semmoinen, että joku muu tekee jotain, niin kannattaa unohtaa, koska vaan te pystytte tuottamaan sitä valoa, mikä teissä on, kukaan muu ei sitä voi tehdä. Niin unohtakaa kilpailu, koska se ei johda mihinkään hyvään. Tai unohtakaa, te ette välttämättä kilpaile, mutta te saatatte ehkä tuntea, että joku kilpailee teidän kanssa, niin jättäkää se omaan arvoonsa. Koska ylipapittaret, ne ei kilpaile. Ne vaan on siinä omassa arvossaan, tuntien oman arvonsa, tietäen mitä he ansaitsee, mitä he tarvitsee, voidakseen istua tässä, missä he nyt istuvat. Eli mulla tulee mieleen englanninkielinen lause, don't chase, attract, eli älkää jahdatko, vaan vetäkää puoleenne. Semmoinen vähän niin kuin feminiini-energian ydin. Eli feminiini-energia ei ikinä jahtaa, vaan se vaan on arvossaan sellainen kuin se on, ja se riittää. Mutta sitten kun se energia on kilpaileva, se on jahtaava, niin sitten tavallaan sulkee maailmankaikkeudelta ovet sille, että voi vastaanottaa, kun on vähän niin vääränlaisessa energiassa, semmoisessa puuteenergiassa, koska sitten kun sä jahtaat, niin sit sulle ei jotain oo. Mutta sitten kun sä oot täynnä jo itsessään, niin sit sä vaan vedät puolees lisää yltäkylläisyyttä ja runsautta. Okei, tuleeko vielä jotain neuvoa, ohjetta, jotain, mitä pitäisi ottaa huomioon tälle kollektiiville? Jep. Lisää sauvoja. Täällä on nyt tullut tosi paljon sauvoja tässä tulkinnassa. Eli todellakin, nää ei edes mahu kaikki mun käteen, mutta todellakin dynaamista energiaa, uudet muutoksen tuulet puhaltaa. Voi olla todella monellakin osa-alueella teidän elämässä, rakkauselämässä, työelämässä, perheelämässä, luomisessa, terveydessä. Siis voi olla, että loppuvuosi tulee olemaan tosi dynaaminen, niin kuin tämä sauvojen 8 kuvaa. Eli siellä on paljon muutosta. Mutta energiatasolla te olette jo tässä, te olette jo tehnyt sitä duunia teidän unelmien eteen, niin nyt vaan antautukaa sille vastaanottamiselle. Sanokaa ei silloin, kun teidän kuuluu sanoa ei, koska se on myös yksi tärkeä osa-alue sitä vastaanottamista, että te tavallaan tunnistatte sen, mikä on teille hyväksi, mikä ei. Eli jos joku kutsuu teidät jonnekin, mikä ei ihan resonoi, niin älkää menkö. Säästäkää teidän aikaa johonkin, mikä on just teille oikea juttu. 1, 2, 3, 4, 5 sauvaa tässä tulkinnassa. Katsotaan, tulisiko tästä vielä joku semmoinen yhteenveto tai joku. Tää nyt oli se ensimmäinen kortti, mikä tässä pamahti paikalle dynaamisesti. Ja viimeinen kortti oli myös sauvoja, eli todellakin muutoksen tuulet edessä monella. Vaikka monella on jo ollut sellaista isoa muutosta, vähän semmoista tornikorttihetkeä tässä tänä vuonna, niin tahti ei luultavasti ainakaan hiljene. Mutta se ei ole huono asia. Se ei ole todellakaan huono asia tässä yhteydessä, vaan nyt oikeasti, nyt teidän elämään raivataan tilaa niille asioille, jotka oikeasti teitä palvelee, jotka on oikeasti linjassa sen teidän optimaalisimman aikalinjan kanssa. Teidän enkelit on duunis, todellakin. Teidän oppaat on duunis ja antautukaa vastaanottamaan sille taajuudelle, missä te luontaisimmin olisitte. Eli mikä tuntuu kaikesta jotenkin ihanimmalta.
fiilis vielä ottaa yksi. Tää on niin jotenkin mielenkiintoinen mehukas tulkinta. No niin, sieltä tuli joku. No niinpä. Kohtalon pyörä. Eli nyt siellä monen kohtalon pyörät pyörii toden teolla, niin kuin nämä sauvat tässä kertoo. Eli isoja kuvioita, linjautumista sielutehtäviin, vastaanottamista. Vitsi, miten siistiä. Tästä tulee niin jotenkin ihanan kutkuttava fiilis. Siellä on niin kivoja juttuja monille tulos. Vauchi. Katon, tuleeko vielä jotain semmonen, tulisiko joku semmonen yhteenveto näistä kaikista? Tässä on varmaan moni nainen, joka katsoo tätä nyt, että on, jotenkin tässä tuli näitä hallitsijattaria ja ylipapittaria tässä tulkinnassa. Toki täällä tuli myös tämä sauvojen kuningas, että ne ei ole aina niin sukupuolisidonnaisia nämä tulkinnat, mutta joo, jotenkin tässä tulkinnassa just toi don't chase, attract lause tuli mieleen, eli semmoinen feminiininen tapa luoda, vetää puoleensa, eli ei jahtaa, vaan vetää puoleensa olemalla se, mikä jo on. Eli sitten kun te olette autenttisesti omia itseänne, niin sitten voitte vasta vetää puoleenne niitä asioita, mitä te oikeasti tarvitte ja mitä te kaipaatte. Mutta sitten jos ylläpitää jotain vähän niin kuin feikkipersoonaa, jotain niin kuin ihan osaa välttämättä navigoida tai ei osaa, niin kuin, ei edes tiedä kuka itse on, niin sitten voi olla vaikea tavallaan vetää puolensa sellaisia asioita, mitä oikeasti haluaa ja tarvii. Eli nyt on... Mulla tuli semmoinen fiilis sanoa, että nyt voisi olla hyvä aika tehdä semmoinen unelmakartta loppuvuodeksi. Semmoinen joku manifestointilista. Listata ihan konkreettisesti asioita, mitä te haluatte, jotta te kerrotte maailmankaikkeudelle, mitä te haluatte. Ja maailmankaikkeus kommunikoi vähän mielenkiintoisilla tavoilla. Että on tavallaan välillä vähän kuin kaupankäyntiä. Eli sen ei aina pidä olla sellaista minä haluan, minä, vaan sitten kun te saatte jotain resursseja, niin sitten pystytte palvelemaan teidän sielutehtävässä paljon paremmin. Eli mäkin aika usein vaan niin neuvottelen mun tiimin kanssa. Eli mä tarvisin tällaista, jotta mä pystyn tekemään paremmin tällaista, jotta mä pystyn tuoda arvoa maailmaan. Niin kertokaa, mitä te haluatte tehdä. Kertokaa ihan ääneen teidän enkeleille, Jumalalle. Mitä te haluatte tehdä, millä tavoilla te haluatte tuoda arvoa, astua palvelukseen, niin sitten olette saamaan niitä resursseja. Mutta sitten jos te ette ihan niin kuin, tavallaan avoimesti kerro, mitä te haluatte, millä tavalla te koette, että te haluatte palvella tätä maailmaa, niin sitten se on vähän semmoinen epäselvä tilanne ja sitten ehkä vedätte puoleennekin vähän semmoista epäselvyyttä. Niin nyt semmoinen niin kuin tietty suoruus siinä, mitä te haluatte, mitä te tarvitte, mitkä on ne resurssit, mitä te kaipaatte, jotta te pystytte tekemään teidän sielutehtävää, sielumissiota, olemaan niitä hallitsijattaria ja ylipapittaria ja kuninkaita. Nämä nyt on vain nimiä näissä korteissa, mutta you get the point. Joo. Eli tehkää jotain unelmakarttoja, jotain sellaisia konkreettisia, koska sillä tavalla te myös viritätte teidän alitajuntaa koko ajan vetämään puoleenne niitä asioita, mitä siinä unelmakartassa on. Kattokaa niitä karttoja joka päivä, jotta ne oikeasti syöpyy sinne teidän alitajuntaan ja alkaa manifestoitumaan. Mutta moni siellä on voinut tehdäkin tätä jo, koska nyt on tosiaan aika monella auennut tavallaan uusi semmoinen väylä elämään. Eli se semmoinen vastaanottamisen energia. Niin nyt voi vähän vielä kirkastaa ehkä sitä, että mikä se onkaan, mitä te haluatte vastaanottaa, mitä se onkaan, mitä te haluatte tehdä ja sitä kautta tavallaan myös saada. Koska aina kun te jaatte teidän valoa, niin te saatte sitä moninkertaisesti takaisin. Mutta sitten kun jää semmoiseen pieneen harmaaseen energiaan, niin mikään ei oikein virtaa suuntaan eikä toiseen. Niin siksi mitä enemmän te laajennatte teidän valoa ympäristöönne, niin sitä nopeammin se tulee takaisin. Sitähän sanotaan, että aina kun te laitatte valoa johonkin, niin se 10-kertaisesti tulee teille takaisin.
Niin nyt on vähän alkaa nyt olla se vaihe, että moni on jakanut sitä valoa ja nyt se alkaa tulemaan takas. Aika siistiä, aika siistiä. Joo, mä luulen, että tää oli nyt tässä. Pistäkää hei tykkäystä, jos tulkinta resonoi, jos se tuntui siltä, että se voisi olla teidän loppuvuosi. Niin laittakaa tykkäystä, kommenttia, tilatkaa kanava. Nämä on näitä, mitä YouTube aina sanoo. Ihanaa päivää. Heippa!